Joko saa istua. Joko saa saarnata. Saa vaikka sitäkin. Jaa, siellä on ulkopuolinen joku lapsi. Lapsi on talon ulkopuolella. Joo, mä pitää kutsua sisälle, mutta olin sen verran pieni, että saa olla pihalla. Joo. Joku tullut niin arkana, että ei uskalla tulla sisäpuolelle. Mutta se olikin tämä lapsukainen. Niin, no niin, Jumalan armoa ja rauhaa teille kaikille. Joo, kiva juttu. Joo, minäkin sain rauhaa. Ja sain armoa myös, voi että kun ihanaa. Joo, me saamme taas tulla kokoon tänne Jeesuksen nimessä Kaarlo ja Hannelen kotiin. Siitä kiitos suuresti teille ja tuota kiva, että on ihmisiä tullut paikalle näin kauniina kevätpäivänäkin. Koska me olimme tässä koolla viimeksi, sitä on aikaa joku kuukausi. Tammikuussa, kun se oli, joo. No eihän siitä ole kuin pari kuukautta. Joo, justiin. Aika menee nopeasti, kyllä. Rukoillaanko tässä vielä tähän siunausta tälle sanaosuudelle myöskin. Isä kaikkivaltias Jumala, me kiitämme sinua tänäkin armon päivänä ja kiitomme siitä, että tänään me saamme poikasi Jeesuksen nimessä olla yhdessä täällä. Kaikki isä sinun lapsinasi. Me kiitämme isä, että sä oot valmistanut tämänkin päivän meitä varten ja me kiitämme siitä, että sä oot kutsunut meidät tähän kokoon jokaisen nimeltä ja kukaan ei ole tullut sattumalta tänne. Herra, sinä tiedät meidän asiamme ja tiedät ja tunnet meidän kaipuumme. Tänäkin päivänä kuulla, Herra, sinun äänesi ja kuulla sinun sanasi ja tietää, Herra, että sinä autat meitä jokaisena päivänä sen tähden, koska sinä rakastat meitä. Kiitos Jeesus, että sinä tulit uhriksi meidän edestämme ja menit Golgatan keskimmäiselle ristille. Kiitos, että tuo sovintoveri vuoti kalliina meidän puolestamme, mutta ei ainoastaan meidän puolestamme, vaan koko maailman puolesta. Jeesus, sinä sovitit koko maailman synnit. Ja me kiitämme, rakas Jeesus, että olemme saaneet tulla osalliseksi tästä lahjasta, iankaikkisesta elämästä. Ja meillä on turva, Herra, sinussa kaikessa, mitä tässä ajassakin tarvitsemme. Auta meitä myöskin ojentautumaan uskossa, että me veisimme tätä sinun kallisarvoista viestiäsi lähimmäisillemme ja rakkaillemme. Ja myöskin niille, jotka eivät ole meidän lähipiirissä, vähän kauemmaksikin. Ja Herra, että voisimme kirkastaa sinun nimeäsi elämällämme. Ja Herra, olisimme sen mukaisia, kuin myös puhumme, että myöskin elämämme todistaisi sitä myös toisille. Herra, varjele, että me olisi loukkaukseksi tämän maailman ihmisten keskellä niin, että he erkanisivat pois sinun rakkauden kutsustasi. Ja Herra, anna meille sellainen arka tunto sinun edessäsi, että me varjelisimme kielemme puhumasta mitään sellaista, mikä ei ole sinulle kunniaksi ja sinun nimesi kirkkaudeksi. Kiitos Herra, että asetat vartijan meidän suullemme, että meidän suumme ei puhuisi mitä sattuu aina joka paikassa. Kiitos Herra, että pyhität meitä sanasi ja pyhä henkesi kautta jokaisena päivänä. Ja tänäkin päivänä Herra, annat sanasi sitä varten, että se toisi meille lisää elämän uskoa ja viisautta. Ja kiitos Herra, että pyhä henki saa tänäänkin kirkastaa Kristusta ja saa todellakin ottaa Kristuksen omasta. Me annamme kaiken kunnia kiitoksen sinulle, kun sinä tänäänkin meitä autat ja tänäänkin ojennat väkevän kätesi sairastenkin ylle, jotka tänään ovat tänne tulleet. Ja kaikki avun tarvitsijat sinä huomioit ja autat Herra niin tässä hetkessä kuin myöskin rukouspalvelussa meitä jokaista. Kiitos kaikesta ja ole siunattu Herramme Jeesus Kristus ja kiitos, että siunaat meitä runsaasti tänä päivänä. Aamen. Aamen. Mä sain tuossa semmosia aiheita muutaman tuota, jota mä haluan nyt jakaa. Ja aloitetaan tuosta Luukkaan evankeliumista. Siellä on kaksi kohtaa, jotka haluan tässä alkuun käydä pikaisesti niin kuin pohjalle lävitte. Luukkaan evankeliumi 11. luku ensimmäiseksi. Ja siellä Luukkaan evankeliumi 11. luvussa ihan tuosta ensimmäistä jakeesta aloitan. Siinä Luukkaan evankeliumi 11. luvussa ja ensimmäisessä jakeesta 13. jakeeseen luen. Ja kun hän oli eräässä paikassa rukoilemassa ja oli lakannut, sanoi eräs hänen opetuslapsistansa hänelle, Herra, opeta meitä rukoilemaan niin kuin Johannes opetti opetuslapsiansa. Niin hän sanoi heille,
kun rukoilette, sanokaa, Isä, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille joka päivä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, sillä mekin annamme anteeksi jokaiselle velallisellemme. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Ja hän sanoi heille, jos jollakin teistä on ystävä, ja hän menee hänen luoksensa yösydännä ja sanoo hänelle, ystäväni, lainaa minulle 3 leipää, sillä eräs ystäväni on matkallaan tullut minun luokseni, eikä minulla ole mitä panna hänen eteensä. Ja toinen sisältä vastaa ja sanoo, älä minua vaivaa, ovi on jo suljettu ja lapseni ovat minun kanssani vuoteessa, en minä voi nousta antamaan sinulle. Minä sanon teille, vaikka hän ei nousekaan antamaan hänelle sen tähden, että hän on hänen ystävänsä, nousee hän kuitenkin sen tähden, että toinen ei hellitä, ja antaa hänelle niin paljon kuin hän tarvitsee. Niinpä minäkin sanon teille, anokaa, niin teille annetaan, etsikää, niin te löydätte, kolkuttakaa, niin teille avataan. Sillä jokainen anova saa, ja etsivä löytää, ja kolkuttavalle avataan. Ja kuka teistä on se isä, joka poikansa häneltä pyytäessä kalaa, antaa hänelle kalan sijasta käärmeen? Taikka joka hänen pyytäessään munaa antaa hänelle skorpionin? Jos siis te, jotka olette pahoja, osaatte antaa lapsillenne hyviä lahjoja, kuinka paljon ennemmin taivaallinen isä antaa pyhän hengen niille, jotka sitä häneltä anovat? Tähän 13. jakeeseen lopetan tuon luvun. Muutaman asian haluan tästä käydä lävitse ja sitten mennään tuossa toiseen kohtaan. En kovin paljon pysähdy nyt tähän kokonaisuuteen, mutta semmoisia asioita nousi mieleen, että kun tässä Jeesukselta pyydetään, että opeta heitä rukoilemaan, niin kuin Johanneskin omia opetuslapsiensa opetti rukoilemaan. Niin kuin tuossa perjantain saarnassakin totesin, niin tämä kohta on ensimmäinen kerta oikeastaan, kun me näemme, että Jumalan sanassa on mahdollisuus lähestyä Jumalaa isänä. Ja vanhan liiton puolella ei ollut tällaista mahdollisuutta. Siellä he rukoilivat aina kaikki valtiasta Jumalaa, Abrahamin, Iisakin, Jaakobin isää ja Herraa ja niin poispäin, mutta isänä he eivät rukoilleet koskaan Jumalaa ja lähestyneet häntä näin. Mutta en siitä enempää, se aihe oli perjantaina. Mutta tässä kuitenkin Jeesus opetti tällä tavalla aloittain, että rukous aloitetaan Isä, pyhitetty olkoon sinun nimesi, ja jatkoi siitä eteenpäin. Siinä korotetaan Jumalan nimeä ja tehdään tiettäväksi, että me alistumme hänen tahtoonsa, että tapahtuisipa hänen tahtonsa eikä meidän tahtomme. Mutta silti tuossa 3. jakeessa hän siellä opettaa rukoilemaan, että anna meille joka päivä meidän jokapäiväinen leipämme. Ja jatkuu sitten niin eteenpäin syntien anteeksi antamisesta ja saamisesta ja näin. Mutta tässä rukouksessa, kun me rukoilemme yleensäkin, mitenkä me rukoilemmekin tämän rukouksen kautta tai muutoin omin vapain sanoin, niin Herra opettaa meitä, että me pyydämme rukoilen kaikkea sitä, mitä me tarvitsemme, vaikka Isä jo kyllä tietää, mitä me tarvitsemme. Mehän tiedämme, että tämä ruoka ja leipä, mitä tässäkin pyydetään rukouksessa, niin sehän on jo meille luvattu. Anna meille meidän jokapäiväinen leipämme, tai tämä vuoto, jossa sanotaan, että anna meille joka päivä meidän jokapäiväinen leipämme, niin se pitää jo sisällänsä sen ilmaisun muodostansa, sen tiedon, että se on meidän jokapäiväinen leipämme, mitä me pyydämme häneltä. Ja se perustuu tähän isäsuhteeseen, koska isä on luvannut lapsillensa antaa leivän joka päivä. Ja se me vaan pyydämme sitä, mikä on meille jo luvattu. Matteuksen evankeliumin 6. luvusta me voidaan katsoa muutama jae siihen vahvistukseksi. Jos käännät sinne Matteuksen evankeliumin 6. lukuun ja siellä Jeesus puhui tästä elatuksen niin kuin murheista ja siitä, että meidän tulisi murehtia siitä, mitä me
söisimme ja joisimme ja pukisimme päällemme, niin tuossa Matteuksen evankeliumin 6. luvussa 31 ja 32 jakeessa hän tiivistää tämän asian näin, että älkää siis murehtiko sanoen, mitä me syömme, tahi mitä me juomme, tahi millä me itsemme vaatetamme, sillä tätä kaikkia pakanat tavoittelevat, teidän taivallinen isänne kyllä tietää teidän kaikkia tätä tarvitsevan. Onko meistä joku vanhempi paikalla täällä, jossa perheessä on lapsia, ja olisimme sellaisia, että kyllä me tiedämme, että lapset tarvitsevat leipää ja juomaa ja ruokaa yleensäkin, mutta en mä nyt viiti kuitenkaan antaa. Mä tiedän kyllä, että kyllä ne lapset sitä tarvitsee, että ei ne elä muuta, mutta no en mä nyt viiti kuitenkaan niille antaa. En mä usko, että täällä on sellaisia vanhempia paikalla ketään, eikä meilläkään ole kenelläkään, jotka olemme vanhempia, niin jo isät ja äitit kun ollut, niin ole koskaan tällaista saanut kokea, eikö vaan. Ja tämä on aivan selvä asia, että jos me ymmärrämme tämän asian, niin meidän rukouksissakin on aivan ihan erilaista lähestyä Jumalaa isänä, pyytäen häneltä sitä, minkä hän luonnollisesti tahtoo meille antaa. Ja leipä ja juoma ja sitten myöskin se vaatetus, ne on ihan perusasioita, minkä Jumala on luvannut lapsillensa aivan varmasti antaa. Mutta silti tässä sanotaan, että rukoilkaa ja anokaa. Ja sen tähden se on hyvä muistaa, että vaikka meillä olisi mitään tarpeita, niin tuodaan hänelle tiettäväksi. Ei sen tähden, etteikö hän tietäisi, että me tarvitaan niitä, vaan sen tähden, että me osoitamme sillä lailla luottamustamme isää kohtaan ja kunnioitusta isää kohtaan, että me tiedämme, että kaikki tulee hänen kädestänsä. Sitten tämä kertomus jatkui tässä sitten näin, että hän rukouksen jälkeen teki vertauksen ja kertoi tästä ystävästä, joka meni siellä yöllä kolkuttelemaan oman ystävänsä oven taakse ja pyysi sieltä 3 leipää, kun hänelle oli tullut yllätysvieraita. Ja siinä hän opettaa meille tällaisen periaatteen, että kun tämä ystävä kävi siellä ovella kolkuttamassa, ja se oli jo hyvin myöhäinen ajankohta, niin kun se sieltä se hänen ystävänsä totesi sieltä sisältä, että en minä nyt jaksa nousta täältä vuoteesta ylös, kun minä olen jo mennyt sänkyyn ja lapsetkin jo nukkumassa, niin ei hän hellittänyt siitä huolimatta. Hän siellä tiesi, että tuolla talossa on leipää saatavilla ja tämä on minun ystäväni, mutta ei hän sen takia sitä saanut, että hän on ystävä, vaan hän sai sen takia, että hän jatkoi siellä kolkuttamista siellä ovella. Mutta huomaa, että hän ei kolkuttanut siellä aamuun asti. Hän ei kolkuttanut siellä 3 päivää, eikä hän kolkuttanut siellä viikkoakaan. Hän kolkutti sinä iltana ja sitten hänen ystävänsä nousi ja antoi hänelle niin paljon kuin hän tarvitsee. Että tässä opetetaan, että kun me rukoilemme, niin se ei ole vain sellainen pieni koetus, että mäpäs kokeilen, että antaisiko se isä mulle tätä vai eikö. Että jos me lähestymme Jumalan rukoillen, niin me olemme siinä kestäväisiä ja rukoilemme häneltä tietäen, että hän on luvannut antaa, koska hän sanoo tässä samassa kappaleessa jatkossa siitä, että niinpä minäkin sanon teille, anokaa, niin teille annetaan. Etsikää, niin te löydätte, kolkuttakaa, niin teille avataan, sillä jokainen anova saa. Ja etsivä löytää, ja kolkuttavalle avataan. Sitten hän sanoo siihen päälle vertauksen, että kuka teistä on se isä, joka ei anna hänen poikansa pyytäessä leipää, niin hänelle sitä leipää, vaan että antaisi hänelle sitten kiven tai käärmeen. Ja jos me jotain pyydämme isältä, niin me tiedämme, että me saamme sitä hyvää, mitä me pyydämme häneltä. Että meillä on turvallista lähestyä isää näiden kaikkien asioiden osalta, että isä on luvannut pitää meistä huolen ja hän antaa meille sitä hyvää, mitä me tarvitsemme, eläksemme ja ollaksemme hänen nimensä kirkastukseksi tässä ajassa. Mutta myöskin hän opettaa tässä, että meidän tulee pysyä luottamuksessa ja kestäväisesti rukouksessa, josta päästäänkin sitten sinne 18. lukuun ja jatketaan sieltä. Luukkaan evankeliumin 18. luvusta ihan ensimmäisestä jakeesta taas luen pätkän tuonne 14. jakeeseen ja kerron vähän muutamia asioita sieltä seuraavaksi. Ja hän puhui heille vertauksen siitä, että heidän tuli aina rukoilla eikä väsyä. Hän sanoi, eräässä kaupungissa oli tuomari, joka ei peljännyt Jumalaa eikä hävennyt ihmisiä.
Ja siinä kaupungissa oli leskivaimo, joka vähän väliä tuli hänen luoksensa ja sanoi, auta minut oikeuteeni, riita puoltani vastaan. Mutta pitkään aikaan hän ei tahtonut, vaan sitten hän sanoi mielessänsä, vaikka en pelkää Jumalaa enkä häpeä ihmisiä, niin kuitenkin, koska tämä leski tuottaa minulle vaivaa, minä autan hänet oikeuteensa, ettei hän lopulta tulisi ja kävisi minun silmilleni. Niin Herra sanoi, kuulkaa, mitä tuo väärä tuomari sanoo. Eikö sitten Jumala toimittaisi oikeutta valituillensa, jotka häntä yötä päivää avuksi huutavat, ja viivyttäisikö hän heiltä apuansa? Minä sanon teille, hän toimittaa heille oikeuden pian. Kuitenkin kun ihmisen poika tulee, löytäneekö hän uskoa maan päältä? Niin hän puhui vielä muutamille, jotka luottivat itseensä luulen olevansa vanhurskaita ja ylenkatsoivat muita tämän vertauksen. Kaksi miestä meni ylös pyhäkköön rukoilemaan, toinen fariseus ja toinen publikaani. Fariseus seisoi ja rukoili itsekseen näin, Jumala, minä kiitän sinua, etten minä ole niin kuin muut ihmiset, riistäjät, väärämieliset, huorintekijät, enkä myöskään niin kuin tuo publikaani. Minä paastoan kahdesti viikossa, minä annan kymmenykset kaikista tuloistani. Mutta publikaani seisoi taampana, eikä edes tahtonut nostaa silmiään taivasta kohti, vaan löi rintaansa ja sanoi, Jumala, ole minulle syntiselle armollinen. Minä sanon teille, tämä meni kotiinsa vanhurskaampana kuin se toinen, sillä jokainen, joka itsensä ylentää, se alennetaan, mutta joka itsensä alentaa, se ylennetään. Näin tämä Luukkaan evankeliumin 18. luku alkaa siis sillä, mistä tuossa äsken lopetin. Siinä puhutaan tästä kestäväisestä rukouksesta, että aina tulee rukoilla, eikä väsyä. Siinä hän kertoo sitten tuon vertauksen sen jälkeen tuosta kaupungissa olleesta tuomarista, joka sitten auttoi vihdoinkin sitä leskivaimoa, joka ei hellittänyt, vaan hän yhä uudestaan ja uudestaan kävi pyytämässä oikeutta itsellensä. Ja Jumala sanoi tässä sitten 7. jakeessa, tai Herran sana sanoo meille näin, että eikö sitten Jumala toimittaisi oikeutta valituillensa, jotka häntä yötä päivää avuksi huutavat, ja viivyttäisikö hän heiltä apuansa. Minä sanon teille, hän toimittaa heille oikeuden pian. Tässä puhutaan siitä, että meidän tulee olla kärsivällisiä rukouksessa, tulee aina rukoilla, eikä väsyä, mutta mä haluan puhua tänä päivänä vähän sellaisia asioita, jotka toivottavasti antaa meille lisää apua siihen, että miten me jaksamme rukoilla myöskin pidempään. Ja kun monta kertaa me rukoilemme, niin meillä tahtoo tulla se väsy siinä rukouksessa. Ja me tahdomme väsyä sitä myöskin kohden, että me emme usko, me ei jaksa uskoa sitä, että se vastaus tulee. Ja moni asia voi vaikeuttaa siinä sitten, että minkä takia me emme näe sitä vastausta tulevaksi, tai sitten myöskin, että me väsymme siihen luottamukseen, että mikä meidän pitäisi olla koko ajan. Kun me aloitamme rukoilemaan, niin meidän pitäisi uskossa rukoilla sitä, mitä me haluamme saavamme, ja toivoa sitä, ja luottaa siihen, että se tulee, mitä me pyydämme. Ja jos meillä on väärä isäkuva, jos meillä on väärä kuva Jumalasta, niin me emme osaa silloin myöskään rukouksessa toimia oikealla tavalla. Ja meidän rukouksistamme tulee epäuskorukouksia ja sellaisia rukouksia, jotka eivät nouse kattoa ylemmäksi. No tässä oli muutama asia tuossa 11. luvussa jo, josta kävin lävitse, mutta tässä 18. luvussa tämä oikeusasia kiinnittää nyt ensinnäkin huomiota. Mitä se tarkoittaa? Mitä se voi tarkoittaa? Tässä puhuttiin siitä tuomarista, joka leskirouva kävi aina kolkuttelemassa sen ovelle, joka vihdoin sitten myöntyi ja antoi sen avun. Ja Jumala vertaa itseänsä parempana tuomarina kuin tämä ilkeä tuomari tai mikä tämä väärä tuomari nyt olikaan tässä.
ja sanoo sitten, että eikö Jumala toimittaisi oikeutta valituillensa. No älä uskokaan nyt sitä, että tässä puhutaisiin oikeudenkäynnistä. Siitä tässä ei puhuta. Jumala on oikeudenmukainen Jumala, ja jos me joudumme käymään oikeutta, niin kuin me ajatellaan, niin se on väärin. Ihmisten silmissä, jos me käymme maallista oikeutta, niin se on väärin. Jumala käy oikeutta meidän puolestamme, ja siksi nyt en puhu tästä oikeudenkäyntiasiasta lainkaan, vaan siitä, että mitä tämä tarkoittaa minun ymmärtääkseni. Eli meillä on, rakkaat ystävät, oikeudet, ja Jumala toimittaa meille meidän oikeutemme, mitkä meille kuuluvat. Me olemme Jumalan perhettä, mutta me olemme myöskin Jumalan valtakunnan kansalaisia. Me olemme muukalaisia tässä ajassa. Ja nyt rukouksessakin täytyy ottaa tämmöinen asia huomioon, että niin kuin me elämme tässä maassa, meillä on tämän maan kansalaisuus, meillä on sen johdosta kansalaisvelvollisuuksia, joita meidän täytyy noudattaa. Mutta kun meillä on tässä maassa Suomessa kansalaisvelvollisuuksia, niin meillä on myöskin sen kautta kansalaisoikeuksia. Eli samalla tavalla kuin meillä on tässä maassa asuessamme muukalaisina, koska me olemme taivaan kansalaisia, velvollisuuksia ja oikeuksia, niin meillä on aivan samalla tavalla Jumalan valtakunnassa, joka asuu, joka on jo sisäisesti meissä, niin meillä on oikeuksia Jumalan valtakunnassa ja meillä on velvollisuuksia Jumalan valtakunnassa. Ja nyt hän puhuu näistä asioista, koska tässä on kysymyksessä rukous. Tässä puhutaan rukouksesta, eikä tässä puhuta mistään oikeudenkäynnistä jossain raastuvassa tai käräjäoikeudessa, koska sinne ei uskovaisten paikka ole lainkaan mennä, jos ei ole muuta kuin tietenkin todistajana tai tämmöisessä velvollisuudesta lakia kohtaa. Mutta meidän ei pidä käymä oikeutta missään raastuvassa meidän asioistamme. No, se on toinen asia. Mutta sinulla on oikeuksia, rakas ystävä. Ja Jumala saattaa sinun oikeutesi voimaan. Vanhassa liitossa siellä puhuttiin käskyistä ja tämmöisistä määräyksistä. Sä olet lukenut sieltä vanhasta liitosta ja kuullut saarnattavaksi paljon niistä, mitä siellä on käskyjä ja määräyksiä. 613 oli näitä kappaleen määrältään kuulema siellä näitä käskyjä ja määräyksiä. Mutta sitten kun siellä käsketään aina ja puhutaan sitä, että noudata näitä kaikkia käskyjä tarkoin ja näitä määräyksiä ja säädöksiä, niin olet ehkä joskus huomannut, että sinne on lisätty myöskin tämmöinen kohta kuin, että noudata kaikkia näitä käskyjä, määräyksiä ja oikeuksia tarkoin. Siellä on joissakin kohdissa sanottu myöskin, että noudata kaikkia oikeuksiasi. Eli annetaan kehoitus, että kun me suoritamme, siis jo vanhan liiton aikana oli kehoitus, että kun me suoritamme velvollisuuksiamme, eli ne oli niitä käskyjen noudattamista, niin meillä on yhtä lailla oikeus noudattaa niitä oikeuksiamme, mitä meille on annettu. Eli niin kuin sinäkin olet täällä Suomessa, niin sinulla on velvollisuus esimerkiksi tehdä tiettyjä asioita, joita laki edellyttää. On velvollisuus noudattaa, mitä esivalta on laittanut lakisäädöksinä meille noudatettavaksi. Ne ovat meille velvollisuuksia. Ja me esimerkiksi käymme työtä ja me sitten joudumme työstä maksamaan lainsäädännön mukaisesti velvollisina kansalaisina veroja ja muita maksuja, jos me olemme yrittäjiä esimerkiksi, niin poispäin. Mutta tämän seurauksena, kun me noudatamme velvollisuuksia, niin meille tulee myöskin oikeuksia. Me saamme nauttia myöskin tämän kansalaisoikeuden myötä niistä oikeuksista, jotka kuuluvat meille tämän kansan maan kansalaisina. Eli me saamme hyvinvointiyhteiskuntana eläkettä, me saamme hyvinvointiyhteiskunnan kautta myöskin sosiaaliturvaa, me saamme kaikenlaisessa muodossa sitä lääkehuollossa ja sosiaalihuollossa ja niin poispäin. Nämä ovat siis asioita, jotka ovat meille maan kansalaisina oikeuksia ja velvollisuuksia. Joillekin siis velvollisuus on yhtä paljon myöskin oikeus. Jos ajatellaan, jos minä olen vähän nuorempana käynyt koulua, niin kuin jokainen meistä on käynyt koulua. Tiedätkö, miksi olet käynyt koulua? Sen takia, kun täällä on oppivelvollisuus. Täällä Suomessa on niin sanottu oppivelvollisuus. No silloin, kun me käydään koulua, niin monesti se tuntuu siltä, että kerta kaikkiaan tämä on vähän niin kuin pakko. Sitä on vain pakko käydä. Tämä on tämä velvollisuus nyt minun käydä.
Mutta joskus, kun me ymmärrämme paremmin ja vanhentuen, niin silloin vanhemmuutta me ymmärrämme, että se velvollisuus olikin oikeastaan meille oikeus. Jos ei sitä velvollisuutta olisi ollut silloin, niin nythän minä en osaisi vieläkään lukea, en kirjoittaa, enkä laskea, enkä minä pärjäisi tässä yhteiskunnassa. Sen kautta joskus meidän elämässämme tulee velvollisuuksia, jotka ovat meidän parhaaksemme, että me ymmärtäisimme, että ne ovat todellisuudessa meille oikeuksia. Eli tässäkin maassa on oppivelvollisuus virallisesti, mutta se on oikeasti oikeus oppimiseen. Samalla tavalla Jumalan valtakunnassa on, että meillä on velvollisuudet, mutta meillä on myöskin oikeudet. Ja oikeudet kuuluvat lapsille. Siksi tässäkin sanotaan näin rukoukseen liittyen, että me pyydämme isältä niitä oikeuksia toteutuvaksi, jotka kuuluvat meille. Ja meille kuuluu Jumalan lapsina, koska meillä on rakastava isä, meille kuuluu kaikki, mitä me tarvitaan elämään ja jumalisuuteen. Eli sä tiedät, kun sä lähestyt Jumalaa rukoillen, niin että sinulla ei ole mikään sellainen kaukainen isä, joka ei kuule sinua, joka ei auta sinua ja joka hylkii sinua tai suosii jotain toista enemmän kuin sinua, vaan sinulla on isä, joka rakastaa sinua sen tähden, että sinä olet hänen lapsensa ja sen tähden sinulla on oikeus saada ruoka, saada juoma, saada vaatetus, saada kaikki elatus, mitä sinä tarvitset elämässäsi. Hän haluaa pitää lapsistansa huolta. Sinä voit pyytää, anna isä minulle oikeuksini mukaisesti kaikki, mitä minulle kuuluu. Ja silloin sä voit rukoilla vähän toisella lailla, kun sä tiedät, että sinulle kuuluu oikeuksia. Jumalan lapsena. Ne kuuluvat sinulle. Sinulle on annettu lupaus perinnöstä myöskin. Ja sinä olet Jumalan perillinen ja Kristuksen kanssa perillinen. Ja sekin kuuluu meille sen tähden vain, että se on luvattu. Halleluja. Sitten tässä sanotaan näin, että kun me rukoilemme häntä, vaikka meitä kehoitetaan pysymään kestäväisinä rukouksessa, niin kuitenkin tässäkin sanotaan, että ei Jumala viivytä meille meidän oikeuksiemme tuloa. Hän siinä kysyy, että viivyttäisikö hän heiltä apuansa. Minä sanon teille, hän toimittaa heille oikeuden pian. Eli pikaisesti, niin kuin sanotaan englannin kielellä speedily. Eli todella nopeasti hän vastaa meille, mutta se aika, milloin hän vastaa, niin se on hänen kädessänsä ja se on hänen puoleltansa aina oikealla hetkellä, eikö vaan. Miksi tässä kuitenkin sanotaan, että kuitenkin kun ihmisen poika tulee, löytäneekö hän uskoa maan päältä? Se on varmasti askarruttanut sinuakin yhtä paljon kuin minuakin, että miksi tällä lailla sitten tässä sanotaan. Se johtuu varmasti siitä, että niin kuin siinä viite onkin toiseen Timoteuksen kirjeeseen 3. lukuun ja 1-5 jakeisiin, me mennään nyt sinne, mutta siinä puhutaan viimeisistä päivistä, kuinka silloin tulee olemaan vaikeita aikoja. Ja monet ihmiset ovat silloin itserakkaita ja rahan ahneita ja näin poispäin. Niin se johtuu siitä, että tämä maailman pahuus ihmisiin kohti, niin se vaikuttaa myöskin uskoviin. Ja meille tulee ilmeisesti viimeisinä päivinä uskovinkin keskellä lisääntymään se itserakkaus ja rahan ahneus ja kaikki semmoinen kapina Jumalaa kohtaan, joka omalta kohdaltaan sitten tietenkin vähentää uskoamme Jumalaa. Että löytäneekö hän uskoa maan päältä, niin se voi tarkoittaa myös sitä, että onko tällaista kestävää rukousta, uskoa siihen, että Jumala todella vastaa, niin enää samalla tavalla. Minä en osaa sanoa vastausta, mikä se on, mutta Jumalapa tuon tietää. Mutta sitten hän puhuu tämän vertauksen. Tämä vertauksen, jossa hän puhuu siitä, että me olemme tässä ikään kuin joko publikaani tai sitten fariseus. Kaksi miestä oli siellä ja tässä me näemme, kuinka fariseus rukoili. Hän rukoili tällä tavalla ja sanoi itsekseen näin. Jumala, minä kiitän sinua, 11 jakeessa. Jumala, minä kiitän sinua, etten minä ole niin kuin muut ihmiset, riistäjät, väärämieliset, huorintekijät, enkä myöskään niin kuin tuo publikaani. Hän sanoi, että minä paastoan 2 viikossa, minä annan 10 kaikista tuloistani. Tämä mies
luuli olevansa vanhurskas. Ja hän lähestyi Jumalaa tällä sydämen asenteella, että hän toi itseänsä Jumalalle uhrina. Hän toi omia tekojansa ja sitä, kuka hän on ja miten hän on palvellut, niin hän sen kautta lähestyi Jumalaa. Mutta tämä toinen mies, joka oli publikaani, sanotaan hänestä, että hän seisoi taaempana eikä edes katsonut, eikä edes tahtonut nostaa silmiään taivasta kohti, vaan löi rintaansa ja sanoi, Jumala, ole minulle syntiselle armollinen. Ja siinä sanotaan, että tämä meni kotiinsa vanhurskaampana kuin se toinen, sillä jokainen, joka itsensä ylentää, alennetaan, mutta joka itsensä alentaa, se ylennetään. Tästä Jumala puhuu meille rukoukseen liittyen, että minkälainen on meidän lähestymisemme Jumalaa kohtaan. Siinä on äärettömän tärkeä opetus meille, koska se vaikuttaa siihen, että saammeko me vastauksia vai emme. Ymmärrätkö, että mitä tällä tarkoitetaan liittyen rukoukseen? Vanhurskas, joka luuli olevansa, siis vanhurskas, lähestyy Jumalaa rukoillen, pyytäen häneltä, mutta toi itsensä, kuinka hyvä hän on, verrattuna maailman ihmisiin, toisiin ihmisiin, tai siihen publikaan, joka oli siinä vierellä. Ja toinen, joka oli siellä rukoilemassa, ei tuonut mitään muuta kuin itsensä syntisenä ja pyysi armoa. Tämä on aivan samanlainen asia kuin tänä päivänä meille käy yhä uudestaan ja uudestaan. Me tuumme rukoillen Jumalan eteen ja vaikkei me sanoilla teekään tätä samaa asiaa, mitä tämä fariseus teki, niin meidän sydämemme voi sen omistaa kuitenkin, kun me tuumme Jumalan eteen. Meidän sydämessä saattaa olla kaikki nämä samat ajatukset, vaikkei me niitä Jumalalle puhukaan. Aivan Raamatun lehdin alkuteksteissä ensimmäisen Mooseksen kirja 4. luvussa on tällainen valtavan selkeyttävä kertomus kahdesta pojasta. Kaksi poikaa, jotka syntyivät tähän maailmaan ja toinen oli Kain-niminen ja toinen oli Aabel-niminen poika. Vanhempi oli Kain ja Aabel oli nuorempi. Jos me ajatellaan heidän tilannettansa, niin Kain oli maanviljelijä, eli peltomies, ja hän viljeli maata. Aabel oli lampuri, niin kuin siellä sanotaan. Hän oli lammasten hoitaja, kasvatti lampaita. Nämä oli veljeksiä, ja he molemmat siellä tekivät työtä. Toinen viljeli maata, hän kuokki ja muokkasi maata, kylvi siementä, kasteli sitä maata, haki varmaan jostain, mihinkä vettä oli kerääntynyt lammikosta sitä vettä ja kantoi sitä astialla sinne viljelyksillensä, koska silloin ei sadetta ollut siihen aikaan lainkaan. Vasta vedenpaisumuksen aikana satoi ensimmäisen kerran maailmassa ja siitä ennen kaste tuli, tai vesi tuli kasteen kautta, mikä laskeutui ja mikä sitten nousi maasta maan kosteudesta. Mutta hän teki työtä siellä ja viljeli. Ja vilja kasvoi. Ja tämä toinen poika, tämä nuorempi veli Aabeli oli siellä ja hän kasvatti niitä lampaita ja hoiti niitä lampaita rakkaudella. Hänellä saattoi olla joku lammas siellä, joka oli hänelle hyvinkin rakas. Tai sitten kaikki olivat yhtä rakkaita, näitä eläviä olentoja. Ja sitten tuli päivä, jolloin molemmat näistä veljeksistä saattoivat uhrilahjan Jumalan eteen. Tämä Kain toi maan sadosta sieltä hedelmistä uhrilahjan Jumalalle, siitä työstä, mitä hän oli tehnyt, kättensä töistä, uurastuksen työstä, sen hedelmä, mitenkä hän toikin sen sinne, niin hän toi uhrilahjana sen Jumalan eteen. Sitten oli toinen veli, joka otti ja uhrasi viattoman lampaan, rakkaan kasvatti lampaan, tappoi sen, vuodatti sen veren,
ja toi tuon lampaan uhriksi Jumalan eteen. Ja siinä sanotaan, että Jumala katsoi Aabelin uhrin puoleen, mutta Jumala ei katsonut Kainin uhrin puoleen. Aika karmeata on ajatella, että molemmat oli pojista tehneet siis varmasti vilpittömästi sitä omaa ammattiansa, työtänsä. Molemmat olivat kenties vuosikausia harjoittaneet sitä ammattia ja tehneet sitä, mihinkä heillä oli kutsu. Toinen oli annettu maanviljelijäksi, toinen oli annettu lampaiden hoitajaksi. Niin kuin jokaiselle meille on annettu joku tehtävä tässä ajassa, myös tässä ajassa maallisesti ajateltuna, mutta hengellisesti ajateltuna ennen kaikkea. Ja me teemme sitä uskollisesti ja kiitollisesti. Tässä ei ollut mitään erotusta näiden veljeksien välillä. Mutta jostain syystä kuitenkin kävi niin, että kun he molemmat toivat sitten hedelmästä uhri Jumalan eteen, niin toisen uhri kelpasi, toisen uhri ei. Ja sitten kun Kain näki, että Jumala ei mielistynyt hänen uhriinsa, niin hänen mielensä synkistyi ja hän katsoi vihastuen oma veljensä. Jumala huomasi tämän ja puuttui asiaan ja varoitti Kainia siitä, että ei ole hyväksi hänen, että tällaisia ajatuksia nousee hänen sydämensä, vaan että hänen tulisi kovasti varjella sitä, ettei se synti nousisi hänen sydämensä veljensä kohtaan. Mutta siitä huolimatta kävi näin, että Kain tappoi oman veljensä Aabelin vain sen tähden, koska hänen uhrilahjansa ei miellyttänyt Jumalaa aivan samalla tavalla kuin hänen veljensä uhrilahja. Tämä on valtava opetus ja tämä on aivan sama opetus, mikä on tässä farisealaisen ja publikaanin rukousopetuksessa. Kainin uhrilahja ei kelvannut sen tähden, koska hän toi omien kättensä töiden uhrin, hänen vaivannäkönsä ja sen, mitenkä hän oli elänyt, miten hän oli suorittanut sitä työtänsä, kuinka hän oli saanut menestymään tämän viljavan maan kasvun, ja hän toi sen oman kättensä työn hedelmän Jumalan eteen. Mutta vaikka Aabel oli kasvattanut ja ruokkinut lampaitansa ja rakastanut lampaitansa, niin hän ei tuonut mitään sellaista, mitä hän oli tehnyt, mitä hän oli voinut tuottaa, vaan hän uhrasi tappamalla viattoman lampaan ja toi tämän elävän uhrin Jumalalle omasta puolestansa. Ja se kelpasi Jumalan silmissä. Samalla tavalla meille käy monta kertaa, että me rukoilemme ja luulemme, että Jumala kuulee meitä sen tähden, että me olemme olleet kunnollisia uskovia, me olemme osanneet elää oikein uskovina, me olemme osanneet suorittaa palvelusta oikein ja näin poispäin. Mutta Jumala ei katso siihen lainkaan, koska meissä ei ole yhtään mitään hyvää, mitä me voisimme Jumalalle tuoda. Ja se on juuri tämä uhri, minkä kautta me lähestymme Jumalaa. Se on ainoa, mikä kelpaa hänelle. Ainoa, mikä kelpaa Jumalan edessä, on hänen täydellinen uhri karitsansa, Jeesus Kristus. Ja siksi me emme voi koskaan rukouksessakaan pyytää isältä mitään, mitä meille kuuluu, sen tähden, että me olemme sen ansainneet. Että me olemme olleet parempia kuin toiset, tai että me olemme onnistuneet jossain Jumalan silmissä. Se on tärkeää muistaa, että kun me rukoilemme, niin Isä katsoo meitä aina vain sen kautta, mitä Jeesus teki meidän puolestamme. Se on älyttömän tärkeää muistaa, koska niin helposti me ajattelemme rukouksessa, että Jumala ei kuule minua sen takia, koska minä olen tehnyt sitä,
tai minä olen jättänyt tekemättä sitä. Jumala ei kuule eikä vastaa sen takia minun rukoukseeni, koska minä en ole ollut kuuliainen, en ole osannut noudattaa Jumalan antamia käskyjä, enkä ole osannut olla niin pyhä kuin hän odottaa minulta. Tämä on aivan varmasti suurimman osan uskovien elämän ongelma. Ja rukouksessa se uhri ei ole kelvollinen Jumalan edessä, jos me tuomme mitään itsestämme. Me voimme tulla vain tyhjin käsin Jumalan eteen. Me emme voi tuoda mitään itsestämme, emme mitään ansioita, mitä me olemme hankkineet uskovina. Mikään ei kelpaa Jumalalle. Ei kelpaa yhtään mikään, mitä me ihmiset voimme tehdä, vaan ainoastaan hänen pyhä uhrikaritsansa, Jeesus Kristus. Ja tämä on myöskin sellainen asia, että jos me alamme katsomaan itseemme, jos me alamme katsomaan, että kuinka hyvin minä olen onnistunut, kuinka hyvin minä olen vaeltanut, kuinka hyvin minä olen tehnyt asioita, kuinka kuuliainen minä olen ollut, ja sen perusteella yritämme saada Jumalaa vastaamaan meille, ja kun me näemme, että Jumala ei vastaa meille, mutta se vastaa Jumala jollekin toiselle, ja me näemme yhtäkkiä, että miksi tuo toinen saa olla niin Jumalan siunattu. Miksi hän saa kulkea sillä Jumalan rauha sydämessään, Jumalan ilo sydämessään, Jumalan vapaus sydämessään. Miksi tuo toinen saa kokea pyhällä hengellä täyttymistä, minä en saa. Miksi tuo toinen saa niin paljon armolahjoja käyttää, kun minä en saa. Mitenkä paljon parempi tuo toinen on kuin minä, kun hän on saanut näin paljon. Tämä johtaa tällaiseen umpisolmuun tämä tilanne, jos me yritämmekään mitään tuoda itsestämme Jumalalle rukouksessa. Ja sen kautta meiltä lähtee sydämestä nousemaan samat ajatukset kuin lähti Kainilta. Me vihaamme veljiämme ja sisariamme. Me kadehdimme, koska se viha tulee siitä kateudesta. Ja me vertaamme itseämme toisiimme ja me sen tähden ajattelemme, että meidän pitää pärjätä paremmin, meidän täytyy tehdä paremmin, meidän täytyy onnistua paremmin, mun täytyy olla pyhempi ja meillä tulee umpisolmu tässä, sellainen kierre, joka ruokkii itse itseänsä ja me alamme yhä vain enemmän yrittämään itsessämme. Me haluamme yhä vain enemmän olla vanhurskaita itsessämme ja se tilanne ei parane koskaan, vaan se aina vain pahenee. Ymmärrätkö, mistä on kysymys? Se on äärettömän tärkeästä asiasta tämä kokonaisuuden kannalta. Meidän on niin äärettömän vaikeata luovuttaa kaikkia omaa ponnisteluamme ja luovuttaa sitä, että me emme tarjoaisi mitään itsestämme. Meille riittää se, että Jeesus teki kaiken. Me kun tulimme ensimmäisen kerran Jumalan kasvojen eteen, ei meillä ollut silloinkaan mitään annettavana Jumalalle. Kun sinä ja minä saimme tulla syntisinä tietoiseksi ensimmäisen kerran, että minä olen syntinen ihminen, niin me tulimme Jumalan eteen sen kautta vain, että me olimme kuulleet, että Jumala niin paljon minua rakasti, että hän lähetti poikansa Jeesuksen kuolemaan minun syntieni tähden. Ja sen kuultuamme me tulimme vain sen armon kutsumana, että joku kuoli minun syntieni tähden. Minä tiesin, että minä en kelpaa tähän. Minulle ei kuulu tämä pelastus. Minulle ei kuulu ja voi tulla vihastuminenkin joskus jopa sitä kohtaan, joka on kuollut minun, tai sitä asiaa kohtaan, että jonkun viattoman piti kuolla minun tähden. Viattoman piti kuolla minun tähden. Mutta yhtä lailla meidän täytyy tänä päivänä ymmärtää, olemmeko ollut uskossa vuoden tai 10 vuotta tai 50 vuotta, että ei tänäkään päivänä, ei ikinä meillä ole mitään, mikä kelpaisi Jumalalle. Vaan kaikki, mitä me annamme Jumalalle, tulee hänen kädestänsä ja hän on Jeesus Kristus. Hän on täydellinen uhrilahja ja tämän kautta, kun me lähestymme, niin se vapauttaa meitä. Se vapauttaa, sisar ja veli, sinua,
koska sinä voit tulla samalle viivalle kaikkien veljen ja sisarien kanssa tietoisena, että kukaan ei ole saanut siunausta sen takia elämänsä. Kukaan ei ole saanut huolenpitoa elämänsä. Kukaan ei ole saanut yltäkylläistä elämänsä sen tähden, kuka tuo ihminen on. Ja me emme pysty kadehtimaan ketään, me emme voi kadehtia ketään, koska me tiedämme, että jokainen on aivan samalla tavalla täydellisesti, sataprosenttisesti riippuvainen vain Jeesuksesta. Isä on tehnyt kaiken meidän puolestamme ja Jeesus täytti sen, minkä isä antoi hänelle tehtäväksi, vain sen tähden, että me voimme myös rukouksessa lähestyä luottavaisesti isää ja ottaa ja pyytää häneltä meidän oikeutemme, jotka kuuluvat ruoka, juoma, vaatetus, kaikki mitä elämiseen kuuluu. Kaikki mitä sinä pahana ihmisenä haluat antaa lapsillesi, kaiken mitä sinä haluat antaa heidän elämäänsä, niin Jumala on sanassansa sanonut, että hän paljon ennemmin antaa sitä meille, sitä hyvää, mitä me häneltä pyydämme. Näin valtava on meidän rakas isämme. Ja se, että meidän elämämme vapautuu myöskin toisiin veliin ja sisariin kohdistuva rakkaus ja arvostus aivan uudella tavalla, kun me saamme tämän nähdä tämän asian, että meidän mikään uhrimme ei kelpaa hänelle. Ei kelpaa veljen uhri, ei kelpaa sisaren uhri. Ja ymmärrämme sen kautta, että kaikki on lahjaa. Niin kuin täällä sanotaan meille tästä, että kaikki on lahjaa. Ja ensimmäisessä korintolaiskirjeessä neljännessä luvussa ja siellä sanotaan näin seitsemännessä jakeesta. Ensimmäinen korintolaiskirje 4:7 sanoo tällä tavalla tästä asiasta, että sillä kuka antaa sinulle etusijan? Ja mitä sinulla on, jota et ole lahjaksi saanut? Mutta jos olet sen saanut, niin miksi kerskaat ikään kuin se ei olisi saatua? Että tämmöinen kadehmieli, se on kateutta, minkä Kainkin koki sydämessänsä Aabelia kohtaan, koska Aabelin uhrilaja miellytti häntä. Niin tämmöinen kadehmieli tulee meille monta kertaa. Juuri siitä syystä, että koska me luulemme, että meidän saavutuksemme on se mittari, minkä kautta Jumala meitä kuulee ja mitä hän vastaa. Mutta kun tämä kademieli lähtee meidän sydämestämme pois, kun me ymmärrämme, että ainoa uhri, mikä kelpaa Jumalalle, myös rukouksessa, on Jeesus Kristus, jonka kautta me voimme lähestyä, ja että kaikki tulee sen tähden meille, että se on lahjaa, niin kuka antaa silloin meille etusijan toistamme kohtaan? Ei kukaan. Koska kaikki, mitä meillä on, se on lahjaksi saatua. Ja sitten sanotaan, että mutta jos olet sen saanut, niin miksi kerskaat ikään kuin se olisi saatua? Jos ajatellaan, että me olemme koko elämässämmekin opiskelleet ja tehneet suorituksia, että me olemme saaneet jonkun ammatin ja olemme saaneet menestyä siellä, ja meillä on joku sellainen viisaus, tai me olemme lahjakkaampia toisissa asioissa kuin toiset, ja näin poispäin. Niin tämäkin asia on aivan varma, että se ei ole tullut meidän hyvyydestämme, vaan tämäkin on tullut Jumalan lahjana, vaikkakaan me emme olisi olleet uskossa vielä silloin. Koska Jumala loi meidät kaikki omaksi kuvaksi ja kaltaiseksi, ja silloin hän antoi meille lahjat elää tässä maailmassa, ja hän antoi meille kyvyt. Ja hän otti meidät omaksensa ja uudesti synnytti meidät. Ja silloin, kun hän uudesti synnytti meidät ylhäältä Jumalan lapsiksi, niin hän antoi niiden kykyjen mukaan meille leivisköjä. Jokaiselle hän antoi leivisköjä. Jokaiselle, joka on hänen lapsensa, on annettu leivisköjä, joilla me voimme palvella lähimmäisiämme. Hän antoi 5 leiviskää yhdelle, hän antoi 2 leiviskää toiselle ja kolmannelle hän antoi 1 leiviskän, niin kuin siellä Matteus 25 luvussa sanotaan. Mutta kukaan ei saanut leivisköjä yhtään enempää, kun hän pystyi niitä hoitamaan. Ja kukaan ei saanut yhtään vähempää, etteikö hän voinut niitä myöskin täydellisesti hoitaa ja suorittaa. Jokainen sai oman kykynsä mukaan leiviskät.
Ja tämä vapauttaa meidät siihen rauhaan ja lepoon, että me ymmärrämme myöskin, että me kiitos mielellä lähestymme Jumalaa kaikissa asioissa. En tiedä, ymmärrätkö sinä olet niin hiljaa ja vakava tässä, kun minä puhun, että minä en tiedä, että meneekö tämä viesti ollenkaan perille, mutta mä haluan sanoa sinulle tämän kaiken kautta, että älä yritä mitään. Lakkaa nyt ihmeessä yrittämästä. Et sinä koskaan voi kelvata Jumalalle. Älä nostele kulmakarvoja ollenkaan. Et sinä koskaan voi kelvata Jumalalle. Se on niin varma asia. En minä kelpaa Jumalalle. En ikinä tule kelpaamaan Jumalalle. Ei Juha kelpaa Jumalalle sen takia, kun Juha on tällainen. Ja Juha osaa sitä tai Juha osaa tätä. En ikinä kelpaa. Eikä sinäkään kelpaa koskaan Jumalalle sen takia, kuka sinä olet ja minkälainen sinä olet. Mitä sinä teet? Vaikka sinä valloittaisit koko maailman ja pelastaisit kaikki sielut, evankeliusit kaikki, et sinä kelpaisi Jumalalle. Jos sä tulisit hänen eteensä, Herra, emmekö me sinun nimesi kautta ajaneet ulos riivaajia? Herra, enkö sinun nimesi kautta tehnyt monta voimallista tekoa? Herra, enkö sinun nimesi kautta profetoinut väkevästi? Ei kelpaa, rakas ystävä. Ei koskaan kelpaa. Ei milloinkaan kelpaa. Meissä ei ole mitään hyvää. Ei mitään hyvää, mikä kelpaa Jumalalle. Hän on täydellisesti pyhä. Ja sinne ei kukaan pääse yksin. Meidän täytyy aina ottaa Jeesus mukaan. Aina täytyy Jeesuksen kanssa mennä. Meillä on ainoastaan Jeesuksen kautta mahdollisuus päästä isän tykö. Hän on tie, totuus ja elämä. Kukaan ei tule isän tykö muuta kuin minun kautta. Ei edes rukouksessa. Sen tähden hän sanoi, että rukoilkaa isää minun nimessäni, niin hän antaa. Hän vastaa. Mutta jos sinä annat sydämesi Jumalalle ja tutkit, annat hänen tutkia sinun sydäntäsi, niin sä voit yllättyä, kuinka monta kertaa juuri näiden sydämen ajatusten tähden sinut on hyljätty Jumalan edestä. Koska sinä olet yrittänyt tuoda oman palvelustehtäväsi, oman elämäsi suorituksen, oman itsesi tekemän uhrin Jumalalle rukouksessa. Ja et ole saanut vastausta, niin olet taas pettynyt ja olet alkanut rukoilemaan, että voisit paremmin olla hänelle mieliksi. Ja että saisit vielä enemmän yrittää olla hänelle mieliksi. Että olisit vielä pyhempi ja vanhurskaampi. Mutta aina vain epäonnistut enemmän. Mutta heti kun me luovutamme tämän kaiken. Heti kun me ymmärrämme sen, että meille on kaikki tehty valmiiksi vain sen tähden, mitä Jeesus teki. Niin se vapauttaa meidät. Mulle tulee ihana vapaus. Sulle tulee ihana vapaus. Ei ole mitään merkitystä, kuka minä olen. Ei mitään merkitystä, kuka minä olen. Ja mä saan vain sen tähden Jumalaa lähestyä isänä, kun hän teki sen tien valmiiksi minun puolestani lähettämällä Jeesuksen. Eikä minun tarvitse kadehtia ketään, koska kaikki, mitä Jumala on antanut tuolle toiselle, niin hän on hyväksi nähnyt antaa sen, koska hänelle on ne kaikki annettu lahjat myöskin niiden käyttämiseksi. Kaikki, mikä minulla on, on yksin hänen armostansa tullut. Se vapauttaa meidät, rakkaat. No niin paljon taakotuttu ihan turhan takia näissä asioissa, eikä jakseta rukoilla sen takia myöskään pitkään, koska me emme tunne Jumalaa isänä. Me emme tunne, että isä todellakin on luvannut meitä kuulla, on luvannut vastata, on luvannut pitää huolta meidän asioistamme. Me olemme kaikki samalla viivalla. Kristuksessa ei ole mitään erotusta, onko juutalainen vai kreikkalainen, onko orja tai vapaa, onko mies tai nainen. Me olemme kaikki samalla viivalla. Tule sinäkin sille samalle armon viivalle. Yhdessä kaikkien veljien ja sisarien kanssa samalle viivalle, jossa me saamme olla täysin nollia, täysin tyhjiä, ei mitään itsessämme. Galattalaiskirjeessä, tai otetaanpas tuo ensimmäinen korintolaiskirje vielä uudestaan,
Mutta kolmas luku siitä. Siinä vielä muutama jae ja sitten lopetellaan kohta, mutta vielä muutamia kohtia jaan. Ensimmäinen korintolaiskirje, kolmas luku. Täällä Paavali puhuu tälle Korinton seurakunnalle ja sieltä kolmannesta jakeesta hän alkaa näin. Olettehan vielä lihallisia, sillä kun keskuudessanne on kateutta ja riitaa, ettekö silloin ole lihallisia ja vailla ihmisten tavoin? Kun toinen sanoo, minä olen Paavalin puolta ja toinen minä olen Apolloksen, ettekö silloin ole niin kuin ihmiset ainakin? Sitten hän kysyy, että no mikä Apollos sitten on ja mikä Paavali on? Palvelijoita, joiden kautta te olette tulleet uskoviksi, palvelijoita sen kykynsä mukaan, minkä Herra on heille kullekin antanut. Korinton seurakunnassa jotkut olivat alkaneet tappelemaan, että kuka on paras palvelija. Ja kenenkä lahkoon ja lohkoon minä haluan nyt mennä. Mutta tämä Paavali tässä toteaa, että mikä Apollos sitten on? Mikä Paavali on? Ne on palvelijoita, joiden kautta te olette tulleet uskoviksi. Palvelijoita siihen kykynsä mukaan, minkä Herra on heille kullekin antanut. Aivan samalla tavalla kuin minulle on annettu kykyjä ja sinulle on annettu kykyjä. Aivan samalla tavalla on annettu myöskin lahjoja sen kyvyn mukaan, mitä meille Jumala on antanut. Sitten hän sanoi, että minä istutin, eli Paavali siis istutti. Hän perusti seurakuntia ja Apollos kasteli, eli Apollos kävi saarnaamassa sitten ja opettamassa, kasteli. Mutta Jumala on antanut kasvun. Sitten hän toteaa seitsemännessä jakeessa, niin ei siis istuttaja ole mitään, eikä kastelijakaan, vaan Jumala, joka kasvun antaa. Siis hän toteaa aika kylmästi, ei istuttaja ole yhtään mitään, eikä kastelijakaan ole yhtään mitään. Turha siinä on Paavalin ja Apolloksenkaan yhtään yrittää sanoa, että minä jotain olen. Ei heidänkään työnsä kelvannut Jumalalle. Ei uhrina kelvannut Jumalalle heidänkään työnsä itsessänsä. Vain sen tähden, mitä Jeesus oli tehnyt heidän puolestaan, he pystyivät lähestymään Jumalaa rukoillen Jeesuksen kautta. Sitten hän sanoo, mutta istuttaja ja kastelija ovat yhtä. Kuitenkin on kumpikin saava oman palkkansa, oman työnsä mukaan. Sillä me olemme Jumalan työtovereita, te olette Jumalan viljelysmaa, olette Jumalan rakennus. Näin siis tuolla Korinton seurakunnassakin piti Paavalin puuttua tähän asiaan, että ettekö te nyt korintolaiset ymmärrä, ettei nämä palvelijatkaan ole yhtään mitään. Ei niiden lahjat ole heidän omia lahjojansa, vaan Jumala on antanut lahjat heille heidän kykyjensä mukaan. Mutta kuitenkaan he eivät ole yhtään mitään Jumalan silmissä, vain Jumala yksin on jotain, koska Jumala on ainut, joka antaa kasvun. Ja sen tähden nämäkään Paavali ja Apollos eivät voineet tuoda, että minä perustin niin monta seurakuntaa, rakas Jumala. Minulla on näin paljon seurakuntia, joita minä olen perustanut, siksi sinun täytyy, Isä, vastata minulle, kun minä pyydän sinulta jotain. Ei ole kelvannut koskaan. Ei Apollos ollut kelvollinen tuomaan, että minä opetin näin hyvin näitä seurakuntia. Minä kastelin sitä työtä, minkä Paavali istutti. Ei, vaan Jumala sanoo sanassansa, te ette ole yhtään mitään. Menkää pois minun edestä te laittomuuden tekijät, hän sanoo silloin, kun me tulemme tuomaan itsestämme jotain, töitämme jotain sellaista, mikä ei todellakaan kelpaa Jumalalle. Vaikka ne ovat Jumalan valtakunnan töitä, silti ne eivät ole mikään uhri meidän tuoda Jumalan eteen. Galattalaiskirjan 6. luvussa sanotaan 3. jakeessa yksiselitteisen selkeästi. 6. luvussa Galattalaiskirjan 3. jakeessa. Sillä jos joku luulee jotakin olevansa, vaikka ei ole mitään, niin hän pettää itsensä. Siinä on niin selvä sana. Vaikka jos joku luulee jotakin olevansa, vaikka ei ole mitään, niin hän pettää itsensä. Turha on, kuulkaa, meidän luulla mitään. Paavali sanoo, minussa ei asu mitään hyvää, se on minun lihassani. Tässä kuule syntisessä luomuksessa ei ole mitään hyvää, se ei kelpaa Jumalalle. Rukoilleen, kun me tulemme, niin me tulemme ainoastaan Jeesuksen kautta.
ja silloin me kelpaamme. Ja me olemme kaikki yhtä kelvollisia silloin. Me olemme kaikki yhtä rakkaita silloin, koska Jumala katsoo Jeesuksen kautta meitä. Me olemme aivan ihania Jumalan edessä silloin, koska hän ei katso meitä, vaan hän katsoo sitä, mitä Jeesus teki meidän puolesta. Tämä on valtava asia, ja jos me saamme tästä jotain sellaista ihanaa uutta elämäämme, niin meidän rukouselämämme myös muuttuu. Meidän on niin turvallista lähteä kiitoksen kautta rukoilemaan Jumalaa. Meidän on niin vaikeaa lähestyä Jumalaa kiitoksen kautta, kun me rukoilemme sen tähden, koska meillä omat olosuhteemme ja oma vaelluksemme taakkoina, me tulemme Jumalan eteen ja sitten me voivottelemme ja tuskailemme, että ai että kun minä olen nyt ollut huono uskova ja voi että kun minulla on ollut vaikeaa, voi että kun minulla on tätä ja voi että kun minulla on tuota, voi että kun nuo toiset tekee sitä ja voi että kun sitäkin tapahtuu ja voi voi ja voi voi. No onpa se isille mahtava virsi. Ja siellä isi kuuntelee, että no mitähän sinä olet nyt sitten sanomassa ja tekemässä ja pyytämässä, että mitä sinä minulle tuot, minkälaista uhria sinä minulle tuot, mitä sinä minulle tarjoat, aha, itseäsikö sinä taas jälleen sinä tarjoat minulle, sitä surkeata luomusta, minkä minä olen luonut ja jonka synti on turmellut. Ei kuule minulle, ei tämä nyt kelpaa. Minä kyllä kuuntelen ja kuuntelen ja kuuntelen, mutta sitten kun siellä kuuluu, oi kiitos isä, minä lähestyn sinua sen tähden, että mitä sinä teit minun puolestani, että sinä lähetit poikasi Jeesuksen Kristuksen. Ja minä ylistän sinua Jeesus rakas, että sinä kuolit minun syntisen puolesta ja minulla sinun kauttasi on pääsy kaikkein pyhimpään. Ilo on tullut minun sydämeeni ja minä tänään kiitän sitä, että minä saan isältä pyytää, mikä minulle kuuluu. Ja sinä näet, isä, minun tarpeeni. Sinä tiedät minun tarpeeni. Mutta kun me lähestymme tällä tavalla, me lähestymme Jeesuksen kautta, me kiitämme, että minä itsessäni en voi kelvata Jumalalle, mutta minä kiitän sydämestäni, että minun puolestani Jeesus kuoli. Minun puolestani hän uhrasi itsensä ja tämän sovintoveren kautta minut on pesty puhtaaksi kaikesta. Ja minä tulen tämä sovintoveri päällä täysin puhtaana kaikista synnistä ja kaikista omista vanhurskaista teoistani. Kaikista omista oma vanhurskauden vaatteistani riisuttuna. Ja sinä, isä, silloin sinä vastaat. Sinä kuulet, koska minä olen, isä, sinun lapsesi. Niin se voi muuttaa meidän sydäntämme. Se voi muuttaa meidän rukouselämme. Se voi muuttaa myöskin, että me kuljemme siinä siunauksessa. Halleluja. Kyllä te olette ihania. Halleluja. Halleluja. Te olette Jumalan lapsia. Valtavaa. Ja nyt ruvetaan anomaan. Ja nyt ruvetaan uskomaan, että tänäänkin kun me pyydämme, että mitä sinä tarvitset, niin pyydetään sitä isältä, kolkutetaan sinne ovelle. Pyydetään ja anotaan, että mitä sinä tarvitset, mikä on se meidän oikeutemme. Jos meiltä puuttuu leipää ja juomaa ja vaatetusta tai tarpeita elämästämme, niin pyydetään sitä isältä sen tähden, että hän on luvannut antaa ja hän kuulee meitä Jeesuksen nimen tähden. Halleluja. Rukouspalvelu voi alkaa Jeesuksen nimessä. Kiitos teille. Aamen.